Ole hyvä ja valloita lava, Janne Sankelo. Kepeästi 40-vuotias rehtori ja koulutoimenjohtaja Vaasasta. Janne sukkuloi akselilla Kortesjärvi, Ylistaro ja Vaasa. Niin, ja hän on meidän oma Pohjanmaan puheenjohtaja. Ja se kuuluu sarjaan Suurperheen isät. Ja kuten kaikki tiedetään perinteisesti, kaikki tärkeä tapahtuu saunassa. Syntyminen, kuoleminen ja kaikki kiva siltä väliltä. Niin on Jannellekin käynyt. Hän on nimittäin saanut kokoomuslaisen herätyksen jo 7-vuotiaana saunan lauteilla. Ja silloin Janne tajusi, että oikea suunta on se ainut oikea suunta. Silloin kun Luostarin Timo soitti bändris kitaraa, niin mä opin siltä 2 pohjalaista sanaa. Toinen oli ankkastyyki ja toinen oli päässilimäinen. Se on muuten ankkastukki. No jotain sille päin. Savolaisuus pukkaa läpi, mutta nyt kun näitä riehakkaita poikia, näitä päässilimäisiä tulee rehtorin kansliaan, niin milläs eväillä ne pannaan sitten niin kuin nuhteeseen? No kyllä mähän on ollut myös tarkkailuluokan opettajana ja siitä on saanut muuten hyvää niin kuin opetusta tähän piirin puheenjohtajankin tehtävään. Mutta siis lähtökohta sellaisen hankalien tapausten kanssa on se, että pitää olla oikeudenmukainen, reilu ja sitten toisaalta pitää olla semmoinen aika niin kuin huono muisti sillä tavalla, että kun joku asia on sovittu, niin ei jää vatkaamaan sitä kovin pitkäksi aikaa. Ja oppilaat arvostaa sitä, että kaikki on niin kuin tasavertaisessa asemassa. Ja samoilla eväillä sitten näitä kurittomia kansanedustajakavereita sitten tuolla eduskunnassa. Joo, siis mullahan on loistava koulutus kansanedustajaksi ja varmasti heti pian sitten ryhmän puheenjohtajaksi ja vastaavaksi, koska näin koulutustaustan kautta niin on koko ajan joutunut pitämään porukkaa kurissa ja herran nuhteessa ja sitä aion kyllä tehdä tässä sitten eduskunnassakin. Teillä on mielenkiintoinen piiri täällä. Otetaan vielä yksi kysymys, että millä lailla työ ja perhe, millä lailla sä yhteen sovitat ne? No mähän olen tätä politiikkaa harrastanut jo kohtuullisen pitkän aikaa ja vaimo ja kotiväki on kyllä aika lailla tottuneet siihen, että Jannea nämä asiat jotenkin niin kuin kiinnostaa ja aika hyvin meillä on semmoinen yhteisymmärrys. Vaimo on itse asiassa aika innokkaasti kampanjassa mukana. Ei ole kyllä täällä tänä iltana on Porissa, mutta terveisiä sinne, että siellä on aika vahva vaalipäällikkö mulla. Janne Sankelo. Janne on aktiivinen kaveri, jolla on arvot kohdallaan ja tuntee maakunnan, mutta tuntee myös valtakunnan vaikuttamisen. Meillä on hyviä ehdokkaita kokoomuksessa ja Janne on yksi heistä.